Toimistolla aamurunkut. Terve! Se on tänään Istanbuliin. Me odotellaan tällä hetkellä Roopea, että se tulee. Meidän lento lähtee 3 tunnin päästä ja me ollaan lähdössä Mestarien liigan finaaliin. Mutta otetaan teidät mukaan tälle reissulle. Me ollaan perjantaista sunnuntai, eli 3 päivää. Ja katsotaan, mitä Roope ja Joona keksii Turkin lämmössä. Tervetuloa messi. Mä tässä pakkailen kamoja. En juo kaljaa. En. Mut tossa on laukku ja mä katoin äkkiä, mä updateasin tän meidän GoPron. Tässä on tämmönen mediakitti nyt, mihin tässä on tämmösen valonkin. Mä itseasiassa, oh fuck, nyt on. Niin, pakkailen tossa otetaan ton vara GoPro ja sit vähän muistikortteja ja akkuja ja sen sellaista. Ajateltiin niinku, että koko reissu kuvataan GoProlle, ettei tarvi ottaa tätä järkkäriä. Ja muutenkin sit sinne stadionille ei saa viedä mitään isompaa kameraa. Mä en tiedä, itseasiassa tää GoProkin on varmaan vähän sus, mut kyllä mä luulen, että tän saa vietyä. Jos haluu tietää lisää Turkista, niin en tiedä, en oo ikinä ollu. 25 astetta about lämmintä ja lauantai-illalla peli. Siihen lauantai-illan peliin asti on käytännössä semmoista free time. What up? Lähetään Turkkiin. Lähetään Turkkiin. Kebabin ihme maahan. Joo, ja ehkä tänvuotisen futistouhun niinku suurimpaa tapahtuvaa. Aika hyvin sanottu, että tän vuoden, nimittäin viime vuoden puolella oli MM-finaali. Joo, ai niin, ei otti selviytyjä tyyny. Toisaalta tää on ihan maasta. Tää on semmonen, minkä voitan joka kerta nykyään mukaan ihan sama mille lennolle. Toi on ihan sairasta. On. Auto on kohta pihassa. Laitetaan kentälle. Es. Kiitos. Siis tilannehan on nyt siis se, että me ollaan ihan saatana hienossa autossa. Oh. Tää on mun GoPro-etusa. Oh. Mä oon valmistautunut. Kato sä, et nää mua enää näin. En niin, kun sulla on pää sillä. Eiköhän mä näin. Hui juma. Tää on se valo. Kiitos paljon. No niin, hala killa. Ensimmäinen vieraspeli ulkomaille. Täällä on kato päkimes. Istanbul, Turkish Airline 1255. Tonne me mennään. Musta olisi kiva olla tässä tilanteessa taas. Yksi kerta mä oon tullut tänne lentokentään ilman passia. No kun mä ajattelin, että mä laittaisin sulle tästä viestiä, mutta kyllä mä ajattelin, että sä oot. Joo, mä oon siis sen yhden kerran kauhean kokemuksen jälkeen. Mä en enää ikinä unohda passia mihinkään. Mä laitan passin nykyään aina reppuun. Ja ekana. Niin. Nopea Alepa-keissi. Mä en tiedä, tiesikö jengi oikeesti sitä, että lentokoneisiin nykyään saa viedä mehuja, tai siis nesteitä. Niin otan tästä työappelissa sinne haluaisin mukaan. What are these? Mitä noi jo? Aina burger, ruisburger, peissumies. Mun tekisi ihan hirveesti mieli nyt kokeilla. Meillä on muuten partin päästä boori. Mennään. Ota mulla vaikka troki. Okei. Okay. Nyt. Mulla ei tee kyllä yhtään mieli kokeilla. Älä sitten, anteeksi. Sori. Tähän darraa ottaa smurfilin. Ei kun ei mulla mitään darraa. Riittääkään näin. Katsotaan miten käy. Uutta videoa tuossa. Joo. Lähetä reissuun Istanbuliin. Katsotaan Mestarien liigaa. Ja laukku ei mennyt läpi. Laukku menikin läpi. Ei mitään ongelmaa. Ongelmia. Mut ei. Tää on joka kerta sama juttu. Me ollaan niin epäilyttävän näköisiä jäijiä. Kohta lentoon. Kenelle sä soitat? Halo. Turkissa. Me sun oma issa vallaan. Joo, pistä soosin kerran. Kiitos. Tällä hetkellä meillä ei ole Joonakaan mitään hajua niinku siitä, mitä tuolla niinku odottaa meitä. Me ei tiedä, millainen hotelli meillä on, me ei tiedä, millainen hotellihuone meillä on, me ei tiedä myöskään, millaiset liput meillä on, että missä me istutaan. Ja tää tästä tekee ehkä siistin tästä reissusta. Joo, tää on oskaan. Ei oo mitään hajua täällä. Hei, kato. En mä näe. Kato mikä peli. Ei vaan puu vai? Ei vaan puu. Tää on kova. Joo. Mun on pakko alkaa nyt syömään. Ja nukku. Se on ruoka-aika. Mä yllätin, että näin lyhyellä lennolla on food. Joku jauhelija, piirileipä, pakollinen 1 KPL-olut. Mulla oli vähän kuiva suu. Mä oon vissiin nukkunut suu auki tai jotain. Juu, mä voin kohta näyttää sun klikki. Lento on jäljellä. 2 tuntia. Selvittiin tosta maahantulosta nyt, niin täällä oli ensimmäinen kyltti, aika loistava. Kun lähdette Turkista, niin älkää viekö mitään historiallisia tollasia juttuja mukana. Niin, siis
Joo, mä käyn nappaa sitä kirkon pihalta. Ei viedä mitään mukana. Nyt löydettiin oikea piste. Nyt käydään läpi meidät. Kuulutaanko me edes tänne? Otetaanko me takaisin lento Suomeen? Passi tältä. Kyllä tää loistavaa. Selkeästi meidän nimet löytyy. Nyt ne rustattiin tonne, joten joo. Me kuulutaan tänne. Mitä me nyt tehdään? Mä voisin ainakin käydä Burger Kingissä. Tai sitten voidaan mennä tommoseen Simitsaraujiin. Ravintola, missä on jotain leipua. Mennään Simitsaraihin. Vähän erilaista kuin se Burger King. No, mitä se olisikaan reissaaminen ilman yhtä lentokenttä Burger Kingiä? Kauhea mölli. Roope sanoi, että sillä on kauhea jano. Mut siis niinku Roope äsken sanoi, mä en tiedä tuliko se kameralla, niin me odotetaan kyytiä. Puoli tuntia vielä. Tyttö hotellille ja sorry. Mä aina vähän innostun, kun pääsee reissuun. Eli ryyppäämään. Täällä on hirveesti jengiä selkeästi. Mä otan kyllä varmaan oman puolen. Otetaan ihan rennosti seuraava 40 minuuttia. Mut seuraavaksi hypätään tielle ja kohti hotelli. Tästä on 45 minuuttia hotellille. Ja katsotaan sitten, mitä tapahtuu. Hei, kommentoi alas, jos sä oot tullut Turkissa ja missä päin Turkkiin. Tuossa katsottiin mapsi äsken, niin Alaniahan on tuttu meille suomalaiselle. Tai siis ei itelle, mutta kommentoi, jos sä oot käynyt Turkissa ja tein sellaista. Tää on meille molemmille joka kerta. Tää on ihan käsittämätöntä, mutta ketkä ootte kattonut meidän roadtrip-juttuja ennenkin, niin tietää, että toi ei oo ihan vitumoinen nukkuja. Ja se tapahtui äsken niinku koneessakin. Ja kattokaa. Mitä sä yrität? Mä kuulin toi. Fuck! En mä kuulu, mutta se jäi kiinni. Mä ajattelin, että se tuu taas yllättää ei. Kyllä mä alko vähän tässä. Joo, kyllä on tää mukava penkki. On tää mukava penkki. Se on hyvä olla. Siinä on Besiktaksen stadioni. Futistyypit ehkä jopa tietää. Toi on tuolla ihan kanttuvei. Aika moista. Katsot, siellä on tommonen. Champions League homma. Aika hieno. Oh. Siis mä oon vähän kuistella. Ei mitään hei. Otetaan, mennään tonne hotelli sisään ja katsotaan siitä sit lisää. Oh. Oh, right. Joo, eikö ei kuva mun, kun mun puhelinnumero näkyy tossa. Ei pitu syö. Ei mitään ongelmaa. Oliks meillä samat huoneet? On. No niin, voidaan rakastella sen. 812 huoneen numero. Mä voi tulla moikkaamaan miten kriisissä ilman. Onpa muuten hauska vlogaa tälleen pitkästä aikaa. Meillä on vähän erilaiset laitteet nyt myös tällä hetkellä, että meillä on tää GoPro. Mutta mitä mieltä te olette tän tyylisestä vlogaamista? Tää on vähän tällaista kevytkenkisempää, mitä me tehtiin niinku 3-4 vuotta sitten. Mitä tikkaatte? Kerro kommenteissa. Oho! Alright! Kato! Meillä on jotain mertsi. Pepsiliina. Vittu, olisitte kysynyt, että kumpaa me kannatetaan. Mut hei, tää on ihan magee. Tää on todella hieno. Perussiisti tämmönen pieni kotla isolla ikkunalla. Siis toi on nyt toi kisakynnys. Wow! Tai siis en mä tiedä, miksi mä olin noin vaudasta. Ei tässä ole näin paljon ihmisiä, mutta että on nyt niin siisti juttu. Mut silleen yleisesti niinku wow. Mut eihän tää nyt voi siis se official niinku kisakylä olla. No niinku, no missä se stadioni on? Voidaanko me niinku googlaa? Olympic stadion. Tosi siisti juttu. Olympic. Huoneeseen ollaan tyytyväisiä. Katsotaan vielä, että millainen toi pessa oli. Se on aina semmonen vähän, mikä laskee tai nostaa tota tasoa. Kylppäri näyttää siis tältä. Joo, tässä on näin paljon peileet. Näkee, kun itse käy paskalla. Ja suihku on sievä. Ei mitään ongelmaa. Sinne et mene, siinä on mun luottokortti. Se on sun luottokortti. Pistä kiinni se. Se on mun luottokortti. Hei, kyllä Pepsi maksaa nyt varmaan. Siinä on sipsejä, sä voit vetää niitä. Okei. Okay. Mennään baariin sitten. No niin. Nyt ollaan löydetty paikallinen tällainen ruokakatu. Tää näyttää hyvältä. Se jatkuu hyvänä. Ja se jatkuu hyvänä. Eli kattokaa, se on tällainen tunnelma koko kadulla. Me kuultiin Dokelta, eli shoutout Dokke, niin Dokke sanoi, että Iskender kebab on se juttu täällä.
mielestä olisi tärkeää, että jos me tänään löydetään, niin Iskender kebab olisi yksi. Ja sit jos ei löydy Iskenderi itsessään, niin sit joku muu perus kebab. Mut kyllä mä oon niinku kebab-linjalla tänään. Täältä löytyy kiskaa, kaiken näköistä. Me ollaan tultiin tänne niinku tavallaan Istanbulin ihan ydinkeskustasta ja tultiin vähän tähän niinku rantaan. Tutkitaan vähän mitä täällä on. Mä haluaisin kyllä yhden niinku... Mä haluaisin kans yhden vitun kylmän kaljan. Joo, mutta tommoset mestat ei oo meillä. Tää on liian class. Joo, liian class. Koska we trash, we need trash. Vai niin, pitkän matkan kävelyn jälkeen me löydettiin ensimmäinen drinkkipaikka. Täällä on ihan hemovilinä. Hirveä määrä jengiä tää on kaikkialla. Ja tää on just tälleen niinku näette, että tää on ihan helvettiin ahtaasti tää pöytä, niin tultiin tähän anyway. Tän takia, että me luotetaan niihin paikkoihin, missä on niinku oikeesti paljon jengiä. Se tarkoittaa aina sitä, että... Ja se tarkoittaa todennäköisesti sitä, että me ollaan vaan turrei. No niin, reissun ensi lentokoneessa, mutta paikan päällä ensimmäinen juoma. Anna palaa. Rommikaala lentää. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Ai et. Voi herran jumala. Mitä tämä on? Tää on siis mix, me otettiin mixed kebab, missä on vähän kaikkea paikallista. Mä sanon näin, että nyt menee kamera kiinni ja mietitään ruoan jälkeen mielipiteet asioista. Nyt vaan nautitaan. Niin kuin sanoin, väliaikatiedote. Ruoat syöty. Oli kyllä hyvä, tommonen grillisapka tyyppinen lihaisa. Meillä on ongelma, että täällä on vähän ruuhkaa ja täällä jengi vaan menee miten menee, niin täällä pitää siis vaan mennä tien yli. Täällä ei pidä odotella mitään. Tää on todella kuulostava. No niin, nyt mennään täällä. Tää on meidän paikka. Löydettiin paikallinen tämmönen joku mini divarimatsi. Nää pelaa tämmösiä pieniä maaleihin. Näillä on ihan pelipaidat päälle kaikki. On. Onks tää niinku street foodista vai mitä tää niinku? Tää on pakko tää streettiin kyllä. Tässä on niinku eniten tyyli jotenkin. Tässä on niinku semmoista, tiedätkö, brasilia-meininkiä. Nää pelaa minimaaleihin ja näillä ei oo nappiksi, vaan näillä on niinku tämmöset sisäpelikengät. Tää on aika tämmöstä höntsää. Siis missä helvetissä me ollaan? Me etittiin vaan sporttibaari. Etittiin sporttibaari eikä mitään käyttöä. Täällä on nyt kisahuuma alku tänään, hei. Siis, onko se jossain matsissa? Kato, soihku. Hello, my friend. Hello, welcome to Istanbul, guys. What's happening there? This is my sister city people. They are enjoying what's going on in the Champions League lately. You understand? And everybody is happy, you know? Kattokaa näitä katuja täällä. Täällä on siis pelkkää pulloa, pelkkää tämmöstä muovimukia ja tölkkiä ympäriinsä, vittu, ihan kaikkialla. Tääkin on pakko sanoa, että me mentiin tonkin jonkin baaritilaan juotavat ja täällä me voi kävellä nää juomatkaan kädessä, kun täällä ei ole mitään väliä tällä hetkellä millään. Nyt on pakko yömyöhän kebabi suoraan tiskiin. Taksim döner. No niin. Tässä on nyt kallasta. Mitäs me otetaan? Kyllä me otetaan toi. Joo. Noita kaksi. Näyttää hyvältä. Kaksi noita. Ja mukaan. I think you're a city guy, right? Manchester. Miten noi tortilat? Burrito. Se on varmaan vähän... En tiedä, se aura rullaa. Aura rullaa. Can I get aura rullaa, bit? Paljon aura juusta. Shoutout paljon. Siis...
meininki on tämä. Meininki on hieno. Kuvaa. Täytyy myöntää. Nyt jo. Huona maksaa vaan. Yes. Yes. Tukola. Tukola. Myyty. Vittuks naurat saatan. Eiks läpi? Kiitos. Mitä maksaa? 320. Eli se on 8 €. Ei, on se vähän yli. 12 €. 12 €, 2 kebabia ja 2 kolaa. Et ihan tulkaa tänne syömään. Morjes. Hyvä diili. Oh, thank you. That was fast. Yeah, we, I need coke. Mahtavaa huomenta Istanbulista. Vähän oli rapsakka olo toi eilisen jälkeen. Mitä rannista? No, joo. Mikä toi meteli on? Täällä on fiestat käynnissä jo, hei. Jengi on aloittanut aamu aikaiseen. Mitä tuolla on paljon ihmisiä? Siis tuolla on DJ tommosen bussin päällä. Okei. Tää on selkeästi tänään on pelipäivä. Arvaa mikä tuossa on muuten outo, että tuolla ei ole mitään niinku, okei, niinku baaria. Ne vetää bussikalia. Jos ei jotain muuta ajattele, niin tää on nätti sää. Joku suomalainen ei. Nyt me aletaan vähän kerää kamaa tässä näin. Kerää kamoja siis. Et lähdetään liikenteeseen. Tuli etsiä lounasta, mutta tuli tämmöiselle terassille. Tässä näkyy nyt vähän. Täällä on varmaan kans kisastudio tänään, mutta mä menen kyllä mieluummin stadioniin. Musta tuntuu, että nyt voisi olla aika sille niinku pelipäivän pastalle. Se voisi olla, ja viskisaurille. Se on aika hyvä pompa, tommonen tosi normaali pompa. Mut joo, tämmösiä ois. On soup, pasta from the oven, pizza ja semmoista. Katsotaan mitä syödään. Siis morjesta. Juustonen tämmönen. No todella juusonen. Aamun startti. Ajateltiin, että tämän ruoan jälkeen lähdetään altaalle. Täällä on ylhäällä vissiin allas. Mennään vähän refreshentyyn ja... Kun se aika urahtaa ja sitten onkin pelipäivä. Juuso on parasta. Terveistä kaikille juusoille. Siitä vähän maisemaa. Nyt me mennään seuraavaksi tohon. Siinä on allas. Löytyy. Piti tulla tämmösen pilatesmestan läpi kattoon vähän. Next stop, room. Ja musa jatkuu. Voin näyttää, että taas mennään. Sama DJ jatkaa. Ja tuo enemmän vaan jengiä. Kyllä, vitus. Ja koska meidän piti olla niinku valmiina lähtemään? 18.30. Ja meidät lähtee kuljetus tosta edestä. Tosta ahalle. Okei. Okay. Ja kello on nytten 14.36, eli meillä on... 4 tuntia. 4 tuntia. Ai vittu, tulee siisti. Me ollaan ihan vitun ruuhkassa. Ketä noi oi? Ei ajuukaan. Jotkut luovutti jo ennen lähti kävelemään. Miks ne huutaa? Harma, taistellaan ton bussin. Onks nää? Mä luulen. Nyt alkoi jengi vähän villiintyä täällä. Me päästiin tosta tieltä, poliisit anto tietä. Tai jotain muuta. Stadioni näkyy tuolla. Kyllä me taidetaan ehti. Aika pimeet on. On kyllä pimeet. Kello on puoli kymmenen, peli alkaa 10:00. Ihan valtava kusella. Mut nyt ei meillä aikaa syödä tai juoda mitään. Me mennään nyt heti kuselle ja saman tien. Vartin päästä alkaa se, show. Ja pitäis päästä sisälle sitä ennen ja löytää paikat. Ja mennään.
Vámonos. No niin, nyt on turvatarkastus sit. Joo, todella erikoinen. Mitä vittu? Okei, go! Tää on aika sairas juttu nyt. Tilanne on pelattu joku 25 minaa tai jotain. Ja tilanne 0-0. Pieni Kevin De Bruynen loukki, mut kyllä se tulee takaskentälle. Ja se on. Mitä näistä on seurannut, niin on Inter-fanit kyllä huutaa kuin hullu. Enemmän kuin Cityn fanit. Siellä on sitä jotain, kattokaa. Ja kattokaa. En mä tiedä. Me ei kannusteta sinälle kumpaakaan jengiä. Dramatiikkaa. Kevin De Bruyne tulee ulos. Niitin kuitenkin tärkein keskikentällä. Nyt on mielenkiintoinen oikeesti. Toi tilanne on nyt mielenkiintoinen. Puoli aika, sitten pikaiset hodarit ja... Pakko sanoa, että kyllä hodareissa ei ole niinku keuskelemista, mutta ihan sama tällä hetkellä on niin kova nälkä. Ihan kaikki sama. Menee. 4 hodaria, 2 pepsiä, 50 euroa. Ja kylmä leipä. Terve. Tää on meidän äijä. Löydettiin uusi kaveri täältä. Where are you from, my friend? I'm from Brazil, but I became famous in the last two World Cups. In 2018, I became famous in Russia. The last World Cup became famous in Saudi Arabia and in Brazil. So now, a lot of Saudi people and Russian people asking me photos, asking me videos. And this is why he was asking a photo as well? Yes, yes. I travel around the world going in football games. I went through more than 1,400 games in my life. Wow! As a fan and as a journalist, and as a crazy about this, I love the atmosphere of the fans, the culture of the stadium, you know? I give a shit about the game. The atmosphere, the feeling of belonging, it's crazy. The colors, the semiotic of culture. Whoa, this my friend, is it you? Russia, pleasure to meet you, man. Nice to meet you. How can I say nice to meet you in your language? Hyvää päivän jatkoa. Again? Hyvää päivän jatkoa. Good to meet you, man. Huikea kaveri. Huikea kaveri. Joo, joo, ihan selkeästi. Jos sanotaan, että jos me seurataan vähän vielä enemmän tätä niinku kulttuurimaista buddhista niinku näiden pelien ympäri, niin toi jätkä varmaan pitäisi tietää. Pitäis varmaan. Mitä meidän pitää seuraavaksi tietää se, että toinen puoli aika alku, just se on 0-0. Katsotaan, ollaanpa yö myöhään jatkoajalla. Täällä alkaa meininki nousta kyllä pahasti. Jahas! Ja kyllä nyt on niitä hallia! Halli huutaa! Go! Kauhee pommi sisällä. Mieltä se näkyy uusi. Hieno! Hyvä video! Mut hei, 1-0 Manchester City ottaa. Nyt alkaa tulee paine Interille. On ollut 1-1. Lukaku oli tuntenut jalkansa väliin. Ekaks puskuri imaa. Ja Lukaku sen jälkeen lokkaamaan seuraava puskuri. Siinä on ollut 1-1. No siinä olisi ollut siinä. Big Rom. Ai että. Mutta tunnelma on. Helsingin kertaa sydäni minä.
for the invitation to this evening's match. There will now be a short break. Manchester City on mestarien liigan voittaja. Yksi maali riitti tänään. Oli hyvä peli. Tämä loppu oli tiukka. Aivan jäätävä. Nonni, näin on nyt sitten saatu tämän keissin päätökseen. Takana näkyy bussit. Kauhea rivi, joka vie hotellille. Käyty pissalla. Oon, nyt on käyty pissalla, ettei sitä ongelmaa tule. Katsotaan, millainen kammotus tosta tulee, mutta me jätetään teidät jatkamaan siitä. Kiitos, että olitte mukana. Muista droppaa tähän videoon, tykkäys ja musta ottaa meidät haltuun. Ja jos tykkää tämmöset sisällöstä, niin kerro se meille kommenteissa. Moro!